ja pistää roppaa eteen. Nyt on Heiskanen veto valmiina. Edelleen Kellerille pelataan ja Tarkki ottaa aivan uskomattoman torjunnan. Kellerkään ei voi mitään muuta kuin todeta, että mitä ihmettä tapahtuu. Raumalaisähteinen maalivahti vetää kyllä sellaisen gamesaverin tähän tilanteeseen, että oksat ja kaikki muutkin edestä pois. Hyvät naiset ja herrat, Tuomas Tarkki. Siinä voi sanoa, että se oli vielä kova laukaus. Hidastukset tietysti kovutta näin, mutta se lähtee ihan todella tulisesti. Et siinä on varmaan kauden hienoin torjunta, niin kun, jos otetaan ihan kaikki maalivahdit mukaan lukien. Ei tommosia torjuntoja, en mä ainakaan nähty tänä kautena yhtään. Ja 5 sekuntia ennen loppua vielä pääsee Keller yrittämään. Ja kyllä tässä mennään jatkoerään, kuten... Plus ehkä pikkusen hallitsevampi tässä erässä. Ja siellä oli loistavia maalipaikkoja, Tarkilta huikeita torjuntaa. Molemmat maalivahdit teki ne pelastukset, mitä piti tehdä. Siellä on hyvää kamppailua. Kaikkea, mitä finaali pitää sisällään, niin tää on ihan loistava. Sen verran pakko palata vielä tuohon Tarkin torjuntaan. Se oli aivan uskomaton suoritus. Siinä semmoset 15 sekuntia peliä jäljellä. Kellerillä avopaikka maalin kulmalla, pistää kiekko sisään ja tässä se vielä nähdään. Katsotaan vielä kerran. Se on aivan uskomattoman hyvä paikka. Se tulee Kellerille siihen ja suora veto siitä. Ja... No, hän on mukana, hän lukee peliä. Just kuuma maalivahti, niin ne jää tällä sitten. Kellerin ilme vähän kertoo kaiken. Niin se vähän naureskelee jo itse siinä. Uskomaton juttu. No, mutta ei nyt taas tulee jatkoaika.